Heipä hei arvoisa videon katsoja. Mun täytyy myöntää, minä olen ollut rakastunut jo keväästä lähtien. Ja mulla on ollut mielenkiintoinen suhde tässä viime aikoina. Tää voi olla toisille melkoinen yllätys ja toisille ei niinkään, mutta nyt minä kerron sen rakkauteni kohteen. Nimittäin se on tässä. ThinkPad Gen 2 E14. 14-tuumainen kevyt ThinkPad. Täysiverinen ThinkPad. Vaikka se on E-sarjalainen, se on silti täysiverinen. Ryzen 3 on prosessorina. Ja tietenkin siellä on silloin Radeonin Vega-näytön ohjain myöskin. Siinä samassa apuprosessorissa. Tämä on täydellinen. Tämä ei paina periaatteessa yhtään mitään. Tässä on trackpointti. Tässä on kaikki. Täydellinen näppäimistö. Siis niin pitkälle, kun ajatellaan, että tämä on kuitenkin kannettava. Portteja on ehkä vähän turhan vähän, mutta siellä on kuitenkin USB 3, johon voi sitten liittää hubin, jossa on sitten kaiken maailman muut displayportit ynnä muut. Tässä on HDMI itsessään ulkoiselle näytölle. Full HD-näyttö, mutta se on todella kirkas, todella selkeä, aivan täydellinen akkukesto, huippu. Tämä on täydellinen laite. Tämä on siis yksinkertaisesti täydellinen. Mutta en sanoisi, että on tullut ryppyjä rakkauteen, mutta draamaa on tullut. Sitä on nyt tullut tähän rakkaussuhteeseemme, nimittäin minä tutustuin tämän isosiskoon. Ja niinhän siinä sitten kävi, että isosisko on saapunut luokseni. Ja mä en nyt sitten tiedä, että miten tässä käy, mutta tässä on sitten ThinkPad E15 Gen 2. 16 gigaa muistia. Ryzen 7, Vega 2, mitä vielä, kaikkea enemmän kuin tuossa pienemmässä, mutta tää on vielä, siis mä oon ottanut sen jo pahveesta pois, mutta en ottanut sitä sitten tästä viimeisestä suojamuovista, missä on varoituksia. Hienon näköinen tarra, harmi, kun se nyt ilmeisesti hajoaa, mutta itse asiassa se ei halua hajota. Tämä pussi meni enemmän eri. No, täällä. Tosiaan. ThinkPadista, tuosta nykyisestä, niin ihan vain hieman suurempi. 15,6 tuumaa. Ei ole kokoa tällä näytöllä. Tämäkin on kuitenkin TFT, Full HD TFT, IPS tietenkin. Ja jos ajatellaan näiden kahden koko eroa, niin ei sitä hirveästi ole. Sitä on vain ton verran. Mutta no, täytyy olla rehellinen kuitenkin ja kertoa, että mun on nyt tarkoitus tilata Ryzen 5:lla 14-tuumainen ThinkPad. Mutta sitä ei yksinkertaisesti vaan ole saatavilla. Ei jälleenmyyjiltä eikä Lenovolta. Jotenka itse asiassa mä olen odottanut jo sitä päälle 3 kuukautta. Ja aina sieltä tuli ilmoitus, että toimitusaika on siirtynyt koska.
Ja sieltä tuli kai niitä kolme kertaa niitä siirtymäilmoituksia. Yhdessä välissä me vaihdettiin jo jälleen myyjääkin. Mutta joo, nyt mä sitten olin, että selvä, otetaan toi 15-tuumainen, koska sitä on tyrkyllä. Sitä on todella tyrkyllä. Et nyt jos olet samassa tilanteessa, niin ota tämä 15, koska tämä 14-tuuman saaminen tulee olemaan vaikeaa vielä pitkään. Mutta joo, nyt tässä on tämä hieman suurempi kaunokainen. Ja vaikka en ole sitä vielä avannut, enkä käynnistänyt kertaakaan, niin tiedän jo, että sydämeni on varastettu jälleen kerran. Avataan tämä. No. Nyt se on auki. Ja tätä saa myöskin niin sanottuna kristallina, että sitten mattapintaisena tätä näyttöä. Totta kai, jos haluaa töitä tehdä valaistuksessa kuin valaistuksessa, niin mattapinta on aina paras vaihtoehto. Et se nyt ei ole ehkä sit niin kristallin kirkas sit se kuva siinä, mutta mattapintaisuus tuo paljon, se on siinä mielessä selkeämpi sit kuitenkin. Että jos sä haluat tehdä vaikka pihalla ulkona jossain hommia, niin onnistuu. Sitten tämä. Ja erona tässähän nyt on tietenkin se, että tässä näppäimistössä on kokonainen numpadi tuossa. Eli numeronäppäimistö löytyy tästä kyljestä. Mikä sitten taas periaatteessa, kun mä tätäkin puntaroin, että onhan tämä periaatteessa sitten jo parempi, että miten mä oon tottunut tekemään kokonaisella työpöytäkoneella, oon tottunut tekemään juttuja, niin tää siinä mielessä vähän helpottaa mua. Että sieltä löytyy sitten painikkeet sieltä, mihin mä oon tottunut. Tosin nyt kun mä oon 14 tuumasta käyttänyt, niin kyllähän mä ilmankin oon tullut toimeen, mutta joka tapauksessa on tää kiva lisäys. Painoa, tässä oli 1,6 kiloako. Niin onhan tässä vähän enemmän. Tässä oli myös 256-giganen SSD. Mä laitan speksit tuohon johonkin, koska mä en nyt niitä ihan tarkkaan muista, koska mä oon tätä hetkeä odottanut niin kauan, että mä pääsen... Mulla oikeasti periaatteessa huomaa, että niin tää menee änkyttämiseksi, koska mä vaan olen niin innoissani. Siis tää on nyt vihdoinkin tässä ja sormenjälkilukija löytyy virtapainikkeesta, mikä on hieno juttu. Päästään kirjautumaan, no Windowsiin nyt ainakin pääsee. Ja ne on Linuxiikin kehittäneet tukea. En tiedä, onko Lenovo itse sitä tukea kehittänyt, mutta joissakin tapauksissa niin se toimii jo. Et riippuu ihan sit siitä, että minkälaista käynnistintä siellä haluaa käyttää. Tässä on myöskin täysvalaistu näppäimistö, toisin kuin tuossa 14-tuumaisessa. Ja kuten mä sanoin, niin siellä on Ryzen 7 ja Radeon Vega 2. Mä muistaisin, että se on Vega 2. Kyllä se on. Mielestäni se on Vega 2. Ja joo. ThinkPad-logoon, mikä on täällä, niin tulee tietenkin aina valo silloin, kun se on niin sanotusti nukkumassa. Se tulee myös tänne taakse. Itse asiassa en ole varma, tuleeko se tähän sisäpuolelle myöskin. Mutta ainakin tänne näytön taakse se tulee. Että siinä niin sanottu track pointti tuolla valaistuu sitten aina välillä. Se näyttää tosi kivalta. Mutta näppäimistöhän tässä on vähän semmoinen, että se on tämmöinen niinku kova muovinen, mutta tätä on yllättävän mukava käyttää. Tämä on pehmeä, tämä on nopea, niin kuin mä oon sanonut aina näppäimistöissä, niin voitte katsoa mun näppäimistövideoita, niin tämä on siis, sen pitää olla lyhytmatkainen, että kirjoittaminen on nopeeta. Ja se todellakin on näillä näppäimillä, mitä nyt Lenovo on näihin ThinkPadeihin laittanut.
Niitähän on eri sarjoissa vähän eri muotoisia ja näin poispäin, mutta joo, tää on hyvä. En mä tiedä, siis tää on hyvä. Tää on hyvä. Ja tosiaan aivan äärettömän hieno touchpadi löytyy. Aivan äärettömän hieno. Ja siinä on vaikka mitä ominaisuuksia. Windowsissa toimii tosi hienosti. Mä en itse asiassa tiedä, miten hyvin tää toimii KDE:ssä, mutta koska mä en ole hirveästi käyttänyt, mun täytyy myöntää, että mä olen vaan pari kertaa asentanut eri Linuxeja tuohon noin ja testannut nopeasti. Ja sit mä oon mennyt takaisin Windowsiin, koska nämä on mun työkoneita. Ja me ollaan niin kuin Microsoftin talo tuolla noilla kouluilla, niin se on nyt ihan vaan luontavaa, että näissä on pyörinyt Windows. Mutta tähän tulee Linuxi, tähän tulee ehdottomasti Linuxi, sitä ei tarvitse epäillä. Tähän tulee Kubuntu tai KDE Neo, niin mä en ole vielä päättänyt. Mä ehkä kokeilen kumpaakin ja puntaroin sitten, että mikä niistä jää, ellei jää kummatkin. Windows tulee totta kai sinne kanssa sitten, että siihen pääsee sitten, jos on tarvetta. Mutta virtuaalikoneella meinaa pärjätä aika pitkälle kuitenkin niissä hommissa, mitä sitten tarvii. Koska tässä on Ryzen 7, tässä on tehoa. Tässä on 16 gigaa muistia, siis rammia. Tällä kyllä pystyy tekemään kaikki. Mä en oikeastaan tiedä enää, mitä mä teen mun työpöytäkoneella. Mä en oikeastaan tiedä. Miksi mä käyttäisin sitä enää oikeastaan mihinkään? Ehkä videoeditointi jossain määrin, mutta tämä tulee pärjäämään siinäkin hyvin. Tää on aivan saletisti myöskin ihan hyvä edittikone. Joo, näyttö on Full HD, mutta mulla on kolme näyttöä. Itse asiassa niin kaksi näyttöä ulkosta ja sitten on tämä. Niin itse asiassa tämä 14-tuumanenkin pyörittää hienosti. Mulla on jossain kuva siitä, missä näkyy mun setuppi tuo mun työpaikalla. Niin ja mä kerron siinä, että hienosti pyörittää Ryzen 3 kolme näyttöä. Ja tämäkin, tämän pitäisi itse asiassa pystyä pyörittämään 4K-näyttöä. Ja mulla on täällä kotona yksi 4K, toinen on Full HD, mitä mä käytän kyllä niin kuin NS2K:na, ja sitten on tämä. Kyllä mulla niin kuin ihan tarpeeksi näyttöjä on, ja sillä se 4K totta kai niin kuin täällä sitten on aina, niin kun mä sen dokilla laitan tähän kiinni, niin sehän on päänäyttö sitten kuitenkin, että se ei siinä mielessä muutu. Mutta niin kuin tavallaan niin kuin mun flow, mitä mä työskentelen täällä kotona. Mutta työpaikalla tämä on tarkoitus, tämä on sen takia mun piti saada ihan kunnon kone, koska mulla on noita pisteitä nyt enemmänkin kuin yksi. Niin mä tarvitsen joka puolella nopean koneen, millä mä pääsen resursseihin nopeasti sitten käsiksi. Niin tämä on nyt se vastaus siihen. Tämä helpottaa mun arkea töissä, tämä helpottaa mun arkea kotona, tämä helpottaa mun elämää joka puolella. Kyllä tämä on, mä veikkaan, että tästä aika hyvä rakkaussuhde syntyy. On syntynyt jo. Mä meinaan tehdä jonkun benchmarkin siinä mielessä. Mä katson, että miten nämä Ryzen 3 ja Ryzen 7 eroaa toisistaan. Millä tavalla, miten paljon sitä nopeuseroa tulee käytännössä. Tai en mä tiedä, benchmarkkiohjelmista nyt on käytäntö kaukana, mutta katsotaan, minkälaisia tuloksia niistä tulee. Mä julkaisin niistä sitten kaikki graafit blogiin. Et mä en siitä nyt video rupea tekemään, mä en. Mutta siis blogi tulee kyllä siitä jotain. Mutta en tiedä, milloin ne tulee. Ne ei ihan heti ole tulossa, koska nyt en ihan ensimmäisenä, mitä mä teen, niin mun pitää testata niitä Linuxeja tässä ja päivittää BIOSit ja muutenkin tutustuu tähän mun uuteen rakkauteeni, mutta tässä se nyt tosiaan on. Ja sitten just siitä E-sarjasta, että sitä on ihan turha katsoa sillä tavalla, että se olisi niinku köyhälistön thinkpad, koska silloin kun sulla on siellä Ryzeni, AMD:n prossu, niin se on ihan saletisti riittävä, ihan kaikki. Jotain pieniä juttuja on tietenkin siihen aitoon T-sarjalaiseen, mutta mitä sitten? Tässä on kaikki, mitä mä tarviin. Tosin voisi se olla 4K, mutta sitten taas toisaalta se menisi niin pieneksi jo, mutta sitten jos miettii, että
kannettava se 4K, niin sä oot kuitenkin niin paljon lähempänä sitä ruutua koko ajan, että se ei siinä mielessä ehkä haittaisi, että siinä on se DPI-tä sitten sen verran, että kaikki olisi pientä. Mut joo, tää on siis, tässä tää nyt on. Katsokaa sitä. Katsokaa kateellisena. Mistä se teille saatais? Ja miten kevyt, miten kevyt. Mietitään, kokeillaan, vielä jatketaan. Otetaan tää täydellinen 14 tuumainen. Tää on niin kevyt. Siis mä en tiedä, siinä voi olla joku parisadan gramman ero. Mut kyllä siinä, kyllä sen tuntee sen eron. Mut joo, nyt on tämä tässä tota... Lenovo ThinkPad E15. Se on ilmeisesti Generation 2, mutta en näistä aina tiedä. Ja onko se E siinä ekonomi? Mä en tiedä. Mä en ole niin syvällisesti noihin nimityksiin puuttunut ja tutkinut, mutta tota, tässä tämä baby nyt on. On se kaunis. Onko se paksumpi sitten taas kuin toi pienempi? Niin ei, että on ihan samanlainen ja mitään heiluvia DVD, Blu-ray, mitään optisia asemiahan tässä ei ole, mikä on vain hyvä asia. Joo. No porttien määrä on aina se, että tässähän olisi voinut olla. Se olisi ihan kiltti ja kiva, jos niitä USB-C-portteja olisi ollut pari kappaletta. Mutta okei, ei ole maailman loppu. Se on hieno juttu, että ne kuitenkin vielä saa järjiin 4.5 tänne näin, mutta tässä on tää paska tyylinen napsuttelujuttu kyllä. Näissä kaikissa alkaa ole, koska ne haluaa tästä niin slimmin, mutta mä veikkaan, että tohon olisi saanut kyllä sen ihan normikokoisenkin järjiin 4.5 ilman näitä nipsuiluja. Joo. Ei, mä rupean nyt säätää tämän kanssa. Mä aktivoin Windowsin tähän ja sitten sen jälkeen mä laitan tähän KDE Neonin ne kaksi. Katsotaan miten se toimii tässä suoraan out of the box ja sitten mä laitan kukuntua. Niin, jommalla kummalla niin ilma kuitenkin menen. Niin tota. Joo, ei, mä aktivoin. Niin, tässä tuli Windows Pro. Itse asiassa tuossa pienemmässä on home-versio, mutta tota, siinä säästettiin silloin varmaan joku parikymppiä, että otti sen home-version ja nyt kun meillä on volume-lisenssikin käytössä, niin se home-versio siitä lähtee, koska me siirretään tähän jostain vanhasta koneesta Pro ja pistetään tää sitten muuhun käyttöön. Ei tää mulle ole jäämässä, vaikka voisi tietenkin. Niin no, katso. Mutta joo, tämmönen vähän erilainen video. Kyllä näitä tulee. Täältä. Tähän. Mistä sulle?